Kiitos, että syntinenkin saa osakseen Herran armon ja joskus aplodit, kun häipyy jonnekin kesken kokouksen. Terveisiä monesta paikkaa. Terveisiä. Jollakin tavalla mua vähän ärsyttää kertoa terveisiä, kun mua ärsyttää, kun aina saarnaajat kertoo terveisiä jostain, ja sitten menee hirveästi sitä saarna-aikaa siinä, mutta kun nyt on oikeasti terveisiä. Nimittäin tällä hetkellä meillä on käynnissä meidän seurakunnan opetuslapseuspolkuun liittyvä Jumalan kohtaamisen viikonloppu, tämmöinen retriitti tuolla Vivamossa. Ja mä olin siellä perjantailla sitten eilisiltaa ja vielä siellä 35-40 retriittiläistä on ja oli tosi semmoinen rohkaistunut, rohkaiseva, toisaalta hoitava ja semmoinen rakkaudellinen ilmapiiri siellä ja haluan sen takia vähän tuoda terveisiä siinä, että laitapa korvan taakse, kun tulee seuraava mahdollisuus, niitä nimittäin tulee meille jatkossa enemmänkin, niin se on jotain sellaista, joka tekee hyvää pysähtyä välillä Jumalan edessä, toinen toistemme kanssa ja rauhoittua luonnon helmassa ja kysyä, että Jumala, mitä haluaisit puhua, mitä haluaisit minun elämässä vaikuttaa. Ja retriitti loppuu tänään tuossa iltapäivällä ja innolla odotan sitten sieltä loppupäivien terveisiä tai eilisillasta tähän päivään, että mitä kaikkea siellä on sitten tapahtunut, mutta se oli jotenkin tosi rohkaisevaa olla sillä joukolla siellä koolla. Toiset, ei niinkään terveiset, mutta melkein terveiset tulee siitä, että ensi tiistaina on päiväseurat ja siellä on vieraana Ugandasta saapuneet Ilkka ja Leena Salminen ja he pysyvät lähettämään terveisiä, että sieltä tulee oikein kuvakavalkaadi sitten erilaisista Ugandan terveisistä ja meidän läheteistä Söderlundeista muun muassa. Ja tämä rohkaisee siinä mielessä, että minä seurakunnan lähetyspastorina myöskin iloitsen siitä, että lähetystyö on esillä ja lähetystyö tulee näkymään eri paikoissa. Ja iloitsen myöskin sen takia, että me ollaan nyt juuri tässä toukokuussa julkaisemassa sitten ensi syksyn lähetysmatkat ja niitä tulee olemaan monta. Laittakaa jo korvan taakse, että ensi syksynä tulee olemaan lähetysmatka Japaniin, tulee olemaan lähetysmatkaa Taimaahan, tulee olla lähetysmatka Ugandaan ja sitten mahdollisesti yhteen Lähi-idän maahan, jota emme voi julkisesti sitä maata ehkä sanoa, mutta se tulee olla tosi mielenkiintoinen kanssa. Ja mahdollisesti ensi keväänä sitten vielä toiseen Lähi-idän maahan. Ja se on semmoinen rukousvastaus, mitä me ollaan myöskin odotettu, että me voisimme nähdä, että noissa maissa muuttuu ja tapahtuu ilmapiirissä ja ilmastossa jotain sellaista, että myöskin Jumalan asiana sinne voidaan mennä ja osa näistä maista on avautunut. Mehän tiedämme, että Lähi-itä on polttopisteissä juuri nytkin ja mitä viime yönä on tapahtunut ja muuta. Jumala auttakoon, että jumalallinen suunnitelma saisi tulla toteutumaan, mutta meidän suunnitelma on rukoilla rauhaa ja meidän suunnitelma on viedä evankeliumia ja sitä me haluamme olla tekemässä seurakuntana ja siksi me myöskin näitä lähetysmatkoja teemme niin runsaasti. Me kysymme, että Jumala, mitä haluaisit minun kautta olla tekemässä? Jo tässä alkukesästä lähtee lähetysmatka yläasteikäisten nuorten toimesta tuonne Romaniaan, jossa Klaus ja Satu ovat pitkään tehneet myöskin työtä ja mulla oli mahdollisuus käydä siellä loppuvuodesta ja upeat voidaan nuoria lähettää lähetysmatkalle myöskin kysymään Jumala, mikä sinun suunnitelmasi minun elämään on, miten lähetystyö, miten Jumalan valtakunnan palveleminen voi liittyä siihen suunnitelmaan, joka minun elämään tulee toteutumaan. Tänään meillä jatkuu todellakin tämä saarnasarja esimerkkinä Jeesus ja niin kuin tässä kuvassa näkyy, rukous on se teema tänään. Ja se on ylevä ja tärkeä aihe. Ja tunnustan, että en itse koe olevani millään tavalla semmoinen esimerkki kovasta ja hienosta rukoilijasta, semmoista rukoustaistelijasta. Rukoilen kyllä, päivittäin, mutta jotenkin tässäkin asiassa olen ajoittain kokenut sellaista alamittaisuutta. Jopa niin, että vähän epäilin, että voinko ottaa ollenkaan tätä tärkeää aihetta nyt niin kuin itselleni teemaksi ja saarnavuorolle tälle kertaa. Ja sitten
kuitenkin koin, että ehkäpä juuri sen vuoksi, ehkäpä juuri siksi se sopiikin mainiosti minulle. Olen nimittäin hyvin tietoinen siitä, että useimmat kristityt, useimmat meistä kokevat alamittaisuutta myös tässä asiassa, erilaista riittämättömyyttä. Jotenkin haluan tähän alkuun jotenkin poistaa sen semmoisen odotuksen, että kaikki ovat aina sellaisia Jumalan rukoustaistelijoita. Toivottavasti me osaamme ja haluamme rukoilla ja olla rukouksessa, olla Jumalan kanssa viettämässä aikaa. Se on Jumalan suunnitelma meidän elämään ja se kannattaa aina. Mutta samaan hengenvetoon on hyvä löytää tässäkin asiassa semmoinen joku sellainen niin kuin pois niistä itsesyytöksistä oleva armollisuus ja ottaa aikaa rakkaudellisesti Jumalan kanssa. Ehkä se kuvastaa myöskin sitä, että me olemme luoneet kuvan jostakin mallikristitystä, joka erilaisilla hengellisillä harjoitteilla, erilaisilla hengellisillä osa-alueilla elää tasapainoista opetuslapsen elämää ja palvelee Herraa rohkeasti, erilaisia läpimurtoja elämässä ja muiden elämässä todistaen. Joissakin elämänvaiheissa kuitenkin sanat ja ehkä rukouksetkin saattavat olla koetuksella. Mua lohdutti suunnattomasti erään tärkeän ystäväni ja arvostavani Herran palvelijan sanat taannoin, kun hän kertoi jossakin elämän kipuvaiheessa rukoiltuaan pitkään ilman vastausta, että hän sanoi Jumalalle, että eiköhän nyt minun rukoilemiseni ole rukoiltu. Ja hän kertoi sitten, että hän odotti sellaista tuomituksi tulemisen tunnetta, mutta mitään ei kuulunutkaan ylhäältä päin, eikä tuntunut miltään, tai oikeastaan ehkä vähän vapauttavalta. Sitten yhtenä päivänä, kun hän oli saunaa lämmittämässä, laittamassa saunaan lisää puita, hän huomasi, että on niin täynnä kiitollisuutta Jumalaa kohtaan, ettei oikein osannut pukea sitä edes sanoiksi. Ja hän sanoi, että hän kertoo oppineensa niistä hetkistä, että Jumala ei aina tarvitse sanojamme, on sanatontakin rukousta. Ja sitten oli toisenlaista palata aikanaan siihen verbaaliseenkin rukoukseen. Toisaalta tuskin kukaan rehellinen rukoilija haluaa kerskua rukoilemisen taidoillaan. Joku voi olla taitava selittämään erilaisia rukouksen teorioita ja minä sain tässä alkukokouksen aikana hienon mainoksen. On rukouskonferensseja ja muita tulossa ja suosittelen todella niihin osallistumista. Muun muassa Malmilla on kesäkuun alussa tämmöinen Europrayer 24 ja siellä on upeita aiheita. Minkälaisia strategisia tapoja on rukoilla ja voiko rukousalttari avata ovia siunauksia ja sadonkorjuuseen? Ja varmasti voi. Tänään me emme käy rukousstrategioita niinkään läpi. Joku voi olla taitava todella selittämään näitä, mutta hartaammankin rukoilijan on tunnustettava, että meidän rukouksemme on usein puutteellista. Apostoli Paavali tunnusti ja tiedosti ihmisen rukouksen vajavuuden ja hän päätyi siihen tosiasiaan, että ei hänelle itselleenkään oikein ole selvää, mitä ja miten aina rukoilla. Roomalaiskirjassa Paavali toteakin yksiselitteisesti, että rukoilemisessa on turvauduttava Pyhän Hengen apuun. Ja samassa luvussa hän opettaa myös Jeesuksen esirukouspalvelusta meitä kohtaan. Siinä kohdassa, kun sanotaan, kuka voi tuomita kadotukseen, Kristus Jeesus on kuollut, onpa hänet vielä herätettykin, ja hän on Jumalan oikealla puolella ja rukoilee meidän puolestamme. Mikä rohkaiseva asia. Markuksen evankeliumin alussa sanotaan näin. Varhain aamulla, kun oli vielä pimeää, Jeesus nousi ja lähti aution paikkaan rukoilemaan. Nämä evankelista Markuksen kirjoittamat sanat ovat vähän kuin sellainen niin kuin tiivistetty kertomus, iso osa kertomuksesta siitä, mitä Jeesuksen elämä oli. Jeesus oli rukoilija. Toisaalta kerrotaan, että Daavidin kaipaus Jumalan puoleen sai myös Daavidin heräämään varhain. Psalmi 63 sanotaan, sinua minä etsin varhain. Ja kun apostolit olivat erilaisissa tilanteissa, jossa tärkeät ja tarpeelliset tehtävät meinasivat varastaa heidän aikaansa, he tekivät sitten päätöksen, muistatte, pysyä rukouksessa ja sanan palveluksessa. Kerrotaan, että Martti Luther on todennut
Minulla on niin paljon tehtävää, että en selviä siitä viettämättä 3 tuntia rukouksessa. Hän uskoi, että se, joka on rukoillut perusteellisesti, on opiskellut perusteellisesti. John Wesley puolestaan sanoi, Jumala ei toimi muutoin kuin vastauksena rukouksiin. Hän eli tämän todeksi viettämällä vähintään 2 tuntia päivästä rukoillen. Erään toisen Jumalan palvelijan päiväkirjamerkinnössä luki, että rakastan olla yksin mökissäni ja viettää aikaa rukouksessa. Erotan tämän päivän Jumalalle paastoamalla ja rukoilemalla. Useimmat meistä enemminkin masentuvat kuin rohkaistuvat kuultuaan tämänkaltaisia esimerkkejä. Kun vertaavat omaa elämäänsä siihen, sitä rukouksen määrää, en rupea kysymään, en halua nöyryttää itseäni enkä teitä, kuinka monta tuntia kukin teistä viettää tai meistä viettää rukouksessa päivittäin. Mutta epäilen, että me emme ole tämänkaltaisia rukoustaistelijoita kaikki. Jumala on uskonut joillekin erityisesti sellaista kestävyyttä, sellaista ymmärrystä ja viisautta ottaa aikaa rukoukseen. Mutta nämä uskon jättiläiset tuntuvat joskus olevan niin kaukana meistä, että me lähes vaivumme epätoivoon. Ja se sama tämmöinen uskon jättiläisyysasia, semmoinen kipuilu on läsnä kaikissa näissä hengellisen harjoitusten puheissa tai niistä puhuttaessa. Kun meillä on ollut tässä kevään aikana opetuslapseuspolku, me olemme käyneet sitä Richard Fosterin kirjaa läpi ja siellä on upeita esimerkkejä, upeita rohkaisevia asioita hengellistä harjoituksesta, kuten rukouksesta, hiljentymisestä, tämmöistä retriiteistä, paastoamisesta, monesta asiasta, mitä voi yksin tehdä, yhdessä tehdä. Niin joskus on riskinä se, että käy niin, että me jotenkin taakoitamme, me jotenkin ajattelemme, että koska minä en ole näihin pystynyt, tulee semmoinen luovuttamisen tai semmoinen kipuilun ja semmoiset syytökset, jotka vievät vaan kauemmas masennukseen ja kipuiluun. Sen sijaan kuitenkin, että sättisimme itseämme siitä, kuinka epäonnistuneita jossakin näissä asioissa, vaikkapa rukouksessa olemme, meidän tulisi muistaa, että Jumala kohtaa meidät siellä, missä me olemme, ja kuljettaa meitä askel kerrallaan pidemmälle. Ne, jotka silloin tällöin käyvät lenkillä, eivät yhtäkkiä ole olympiamaratonin lähtöviivalla. Ei, sille lähtöviivalle päätyvät ne, jotka jaksavat harjoitella, valmistautuvat kilpailuun määrätietoisesti. Ja kuitenkin siitä sanoista kivusta, ehkä joskus pienestä masennuksesta ja ahdistusta huolimatta, uskon, että meidän tulisi myös rukouksessa rohjeta ajattelemaan siitä niin, että me voimme oppia ja me voimme harjoittaa ja harjoitella sitä. Vaikka se ei suoraan rukoukseen ehkä ole liitettykään siinä sanankohdassa, virittäkää armolahjanne, virittäkää ne lahjanne, mitä Jumala on teille uskonut palaviksi. Ja on aivan vakuuttunut, että se koskee myöskin rukousta. Ja kun me teemme näin, huomaamme ehkä vuoden päästä, ehkä lyhyemmän ajan, ehkä pidemmän ajan päästä, että rukouksessamme onkin jo erilainen syvyys ja erilainen auktoriteetti. Mä oon lukenut erilaisista tällaisista rukoushaasteista ja rukousohjelmista. Ja tämän saarnan lopussa ajattelin Isä meidän rukousta käydä yhdessä vähän läpi. Rukoilemme sitä ja käymme vähän ajatuksia siitä, että mitä siihen kuhunkin riviin tai lauseeseen liittyy. Miten me voisimme avata elämäämme siinä rukoushaasteessa. Mulla ei ole nyt semmoista konkreettista, niin kuin tiedän, että joissakin seurakunnissa on otettu tämmöisiä 60-60-60, että 60 minuutin välein ainakin 60 sekuntia ja ehkä 60 päivän ajan laitetaan kello hälyttämään, jotta voimme muistaa ottaa aikaa siihen rukoukseen tai osa ottaa erilaisia rukoushaasteita. Ne on kaikki tosi hyviä ja ne on polkuja siihen, mitä Jumala haluaa ehkä meidän kauttamme tehdä ja mihin haluaa meitä johtaa. Ja älköömme lannistuko myös siitä, että joskus nämä meidän universumimme asiat, nämä mitä tapahtuu sodissa, mitä tapahtuu luonnon mullistuksissa, mitä tapahtuu kaduilla, mitä tapahtuu meidän elämämme eri piireissä, joskus ne vaikuttavat niin synkiltä ja sellaisilta isolta asioilta, että emme jotenkin edes usko, että pystymme niihin vaikuttamaan. Jos asiat eivät voi muuttua, niin miksi ylipäätään edes rukoilla?
Joskus näinkin pessimistisiä ajatuksia olen kuullut, mutta Raamattu ei opeta tällaista. Raamatun rukouksissa näkyy usko. Se, että rukoukset voivat vaikuttaa ja itse asiassa todella vaikuttavat. Apostoli Paavali käyttää tämmöistä termiä, kun olemme Jumalan työtovereita. Teemme yhdessä työtä vaikuttaaksemme siihen, mikä on lopputulema. Ne, jotka painottavat sitä, että meidän tulisi vain alistua ja luopua pyrkimyksestä vaikuttaa vallitsevaan tilaan, muistuttavat enemmänkin tällaista epikleetosta kuin Kristusta. Mooses rukoili rohkeasti, koska hänen rukouksensa voisi muuttaa asioita, jopa Jumalan mieltä. Ja Raamattu itse asiassa painottaa maailmankaikkeutemme avoimuutta jopa siinä mittakaavassa, että Jumala toistuvasti muuttaa mieltään hänen muuttumattomassa rakkaudessaan. Mooses keskustelee Jumalan kanssa, josta seuraa tällainen lause toisessa Mooseksen kirjassa. Niin Herran viha lauhtui ja hän päätti luopua siitä hävityksestä, jolla oli uhannut kansaansa. Jumala luopui jostakin, mitä oli suunnitellut. Tai muistatte ehkä, olen saarannut useitakin kertoja, yksi suosikkikirjani on Joona, jossa tapahtuu sitä, että Joona saa tehtävän Jumalalta. Muistatte ehkä siellä, kuinka sitten käy niin, että Niiniveen kuningas kuultuaan Joonan sanat antaakin käskyn, että koko kansan oli huudettava Jumalaa kaikin voimin. Ja sitten sanotaan Joonan kirjan 3. luvussa 10. jakeessa, että Jumala näki, että he kääntyivät pahoilta teiltään. Niin hän muutti mielensä, eikä sallinutkaan onnettomuuden kohdata niiniveläisiä, vaikka oli sanonut tuhoavansa heidät. Jumala on Jumala, joka kuulee rukoukset ja ottaa ne tosissaan ja vaikuttuu ja vaikuttaa niiden rukousten kautta. Niistä vajavaisistakin rukouksistamme huolimatta Jumala on luvannut kuulla rukouksemme. Hän vastaa niin suvereenilla tavalla. Ehkä joku valistunut kuulija saattaa muistaa sieltä, kun Pietari vangittiin ja seurakunta alkoi rukoilemaan yhdessä. Siellä apostolien 12. luvussa kerrotaan siitä tilanteesta, miten Herodes pani Pietarin telkien taakse ja määräsi häntä vartioimaan 4 nelimiehistä sotilasvartiota. Hän aikoo asettaa Pietarin pääsiäisen jälkeen kansan eteen. Ja sitten sanotaan 5. jakeessa, niin Pietaria pidettiin vangittuna, mutta seurakunta rukoili lakkaamatta Jumalaa hänen puolestaan. Vastaus tuli niin nopeasti ja ehkä vähän yllättävästi, että en tiedä mitä nämä rukoilijat oikeasti miettivät sitä rukoillessaan. Kun palvelustyttö tuli sitten kertomaan tai jo tunnisti siellä Pietarin äänen, kun se koputteli siellä ovessa tullessaan muiden opetuslapsien luokse. Hän juoksi iloissaan kertomaan siitä muille. Ja vaikka he olivat rukoilleet lakkaamatta, nämä eivät kuitenkaan uskoneet, vaan väittivät tytön olevan järjiltään. Myönteistä Pietarin ystävien rukouksessa oli se, että he olivat aidosti sitoutuneita rukoilemaan Jumalaa Pietarin puolesta. Mutta epäselväksi jää se, että uskoivatko he edes todella itse, että Jumala vastaa ja puuttuu asioihin. Koska kun rukousvastaus tuli nopeasti ja rukousvastaus seisoo oven takana, he epäilyvät. Ehkä heillä oli jonkunlainen ennakko-odotus ja oletus siitä, miten Jumala vastaisi heidän rukouksiinsa. Ja ehkä tämä esimerkki haastaakin meitä ja rukoilijoina varautumaan siihen, että Jumala vastaa rukouksiin aina omalla tavallaan. Ei välttämättä meidän odotustemme mukaisesti. On hyvä pitää mielessä, että Jumalan antama rukousvastaus on kuitenkin aina parempi kuin se, mitä osaamme edes odottaa. Joka tapauksessa Pietarin vapautuminen seurakunnan esirukouksen johdosta oli yksi ensimmäisiä opetuksia kristilliselle uskovien yhteisölle siitä, mitä yhteinen rukous voi saada aikaa. Ja tämä on myöskin sellainen asia, josta itse ja josta tiedän, että aika monet meistä kipuilevat, että miten me voisimme seurakuntana yhdessä rukoilla enemmän. Meillä on keskiviikkoisin täällä rukousilta ja osallistujamäärä
on semmoinen, miten minä nyt sanoisin, ehkä laatu korvaa määrän. En siellä kovin usein itsekään ole. Millä me jotenkin yhdessä ja yhteistä rukousta harjoittaisimme? Ja kuten huomaatte, olemme tänään aika varhaisessa tässä kokouksessa. Saarna pääsi alkamaan poikkeuksellisen aikaisin, koska ajattelimme, että me haluaisimme tässä Jumalan palveluksessa varata aikaa yhteiselle rukoukselle. Yritän, etten saarnaa koko tuntia teitä pihalle täältä. Raamattuhan puhuu hyvin monenlaisista tavoista rukoilla, antaa esimerkkejä monenlaisista rukouksista ja on Jumalan tai Jeesuksen kehotus siitä, miten mennä kammioon rukoilemaan. Ja rukous ei ensisijaisesti olekaan sitä sellaista, että näytetään muille, miten kovia rukoilijoita me olemme ja miten me teemme sitä rukoustaistelua. Ja ehkä meidän keskiviikkoilta kertoo siitä kanssa, että ihmiset ovat siellä kammiossansa rukoilemassa, eivätkä tule patsastelemaan yhdessä. Seurakunnan yhteinen rukous oli tärkeää myöskin ottaa aikaa sille ja ottaa tällaista rukoustaisteluaikaa. Joskus näemme, että on aika tällaiselle, voisiko sanoa profetaaliselle sopimusrukoukselle. Joskus on aika tällaiselle sanattomalle rukoukselle, niin kuin kerroin alussa eräästä tapauksesta, jossa Jumala kyllä kuitenkin näkee, tietää ja kuulee, missä olemme. Johanneksen evankeliumin 15. luvussa sanotaan, jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, voitte pyytää mitä ikinä tahdotte ja saatte sen. Nämä ovat aika rohkaisevia sanoja. Jos te pysytte minussa, ehkä muistat, että olemme puhuneet Saalemissa ehkä noin 1,5 vuoden ajan 2 asiasta. Tulkaa minun luokseni ja pysykää minussa. Jos te pysytte minussa, anokaa, te saatte. Jumala antaa rohkaisevan sanan poikansa Jeesuksen kautta. Jos te pysytte Jeesuksessa, hänen sanansa pysyvät meissä. Eräs teistä, eräs seurakuntalainen, tuli muutamia vuosia sitten luokseni erääseen yritykseensä liittyvän asian kanssa. En silloinkaan kokenut olevani rukouksen alueella jotenkin erityisarmoitettu Herran palvelija. En edes tarkasti muista mitä ja miten rukoilimme, mutta laitoimme yhdessä Jumalalle tiettyjä aikoihin liittyviä merkkejä. Rukouksessa asetettuun määräaikaan mennessä hänen yritykselle tosiaan avautui ovi sellaiseen yhteistyöhön, jota läpimurroksi tämä ystävä jälkikäteen sitten kuvaili. Toistakymmentä vuotta sitten muistan täällä alttarin tuolla osassa, palveli esirukouksessa alttarilla ja eräs henkilö pyysi rukousta liikuntarajoitteisuutensa puolesta. En kokenut mitään erityistä kehotusta, mutta rukoili Jeesuksen nimessä hänen puolestaan ilman kummempia väristyksiä minussa tai hänessä. En huomannut, että olisi mitään tapahtunut. Seuraavana päivänä hänen ystävänsä tai avustajansa soitti ja kertoi, miten ihmeellisesti tämä nainen oli alttarilta pois kävellessään jättänyt kainalosauvat, koska mitään vaivoja ei enää ollut. Vastaavia kokemuksia tulee mieleen lukuisia siitä huolimatta, että en itse ja aika moni muukaan, joka rukouksessa palvelee, välttämättä koe olevansa erityisen armoitettu rukouksessa. Muutama päivä sitten rukoilimme erään kollegan pääkivun puolesta ja hän arkailen tässä tänään sanoi, että saattoi olla, että jotain tapahtui, se pääkipu loppui. Eräs päiväkotipaikka ei järjestynyt ja ystäväni, myöskin työtoverimme, tuskaili, miten perheen elämä tuntui aika haastavalta. Rukoilimme ja seuraavana päivänä tuli tieto uudesta päiväkotipaikasta. Sattumaako? Moni sanoo, että se on sattumaa. Ehkä, mutta kuten toisen maailmansodan vuosina Canterburyn arkkipiispana toiminut William Temple on sanonut, että sattumia tapahtuu paljon useammin silloin, kun hän rukoilee. Rukousvastauksia saa ne, jotka rukoilevat. Se on hyvin yksinkertainen asia.
Siitä huolimatta, että koetko itseäsi rukouksen sankariksi, taistelijaa rukoilijaksi, sopimusrukoilijaksi, rukoussoturiksi tai et. Ole rohkea, rukoile. Rukoile, koska Jumala on näyttänyt hyvin paljon sen, miten hän kuulee rukouksensa. Jeesus antoi opetuksen siitä, miten voimme rukoilla. Kun hän opetti rukouksesta, hän useammassakin kohdassa opettaa, mutta hän näytti mallin siitä, että myös hän itse, kun hän otti tämän sinänsä synnittömän lihallisen olemuksen, hän teki itsestään samalla palvelijan, luopuen siitä taivaallista loistostaan, niin kuin Filippiläiskirja 2. luku sanoo. Jumala ihmisenä, hänen täytyy oppia olemaan kuuliainen, niin kuin hebrealaiskirja sanoo, isälleen, kun hän joutui saatanan kiusausten kohteeksi, väärin syytetyksi ihmisten edessä, ihmisten hylkäämäksi ja lopulta ristiin naulituksi. Kun hän rukoili taivaalliselle isälleen, sen tarkoituksena oli voiman ja viisauden saaminen. Kivi otettiin pois, sanotaan Johanneksen evankeliumin 11. luvussa. Kivi otettiin pois. Jeesus kohotti katseensa ja sanoi, Isä, minä kiitän sinua siitä, että olet kuullut minua. Minä kyllä tiedän, että sinä kuulet minua aina, mutta minä sanon tämän näiden ympärilläni seisovien ihmisten tähden, jotta he uskoisivat sinun lähettäneen minut. Jeesus tiesi, että Isä kuulee, ja uskon, että hänen viestinsä on meille. Tiedäthän sinäkin, että Isä kuulee. Hänen rukouksensa osoittavat hänen inhimillisen olemuksensa riippuvuuden Isästään, täyttäessään sitä jumalallista pelastussuunnitelmaa, kuten käy ilmi vaikkapa siinä sovitusrukouksessa Johanneksen evankeliumin 17. luvussa. Hänen rukouksensa osoittavat hänen alistuvaisuutensa Isänsä tahdolle, mikä sitten johtikin ristille ja rangaistuksen maksamiseen, koska me olemme rikkoneet Jumalan Isän tahdon. Ja tämä on hyvä lähtökohta rukoukselle, vaikka se voi muuttaa jumalallista suunnitelmaa, niin me kuitenkin olemme alistuvaisia Jumalan tahdolle. Me emme missään tapauksessa pysty määräilemään Jumalaa omalla voimallamme. Meidän ei tule tehdä rukouksesta liian monimutkaista. Meillä on joskus taipumus tehdä sitä monimutkaista, kun kuulemme, niin kuin äsken sanoin, että me voimme oppia, me voimme kehittyä siitä. Me laadimme rukousstrategioita ja ne on varmasti hyviä, mutta ei tehdä siitä liian vaikeaa. Jeesus opetti meitä lähestymään Jumalaa kuin lapsi lähestyy isäänsä. Avoimuus, rehellisyys ja luottavaisuus ovat ominaisia lapsen suhteessa isään. Syy, miksi Jumala vastaa rukouksiin, on se, että hänen lapsensa sitä häneltä anovat. Ja sellaista suhdetta leimaa myöskin semmoinen turvallinen läheisyys, jossa on tilaa vakavuudelle, mutta myös naurulle ja ilolle. Miettikääpä Jeesuksen opetuslapsia, jotka olivat saaneet aivan sieltä jo nuoruudesta asti varmasti ja vähintäänkin sitten Jeesuksen läheisyydessä ollessaan opetusta rukoilemisesta. He olivat saaneet sieltä kotonaan sitä siellä synagogassa. Siitä huolimatta he eivät mielestään osanneet rukoilla niin kuin pitäisi. Ja he huomasivat avuttomuutensa kuunnellessaan Jeesuksen rukouksia. Ja Luukas tiivistää tilanteen seuraavasti, kun Jeesus oli eräässä paikassa rukoilemassa. Kun hän oli lopettanut, eräs hänen opetuslapsistaan sanoi, Herra, opeta meitä rukoilemaan, niin kuin Johanneskin opetti rukoilemaan. Ja silloin Jeesus opetti heille tämän Isä meidän rukouksen, Herran rukouksen, josta tuli kristiuskon tunnettu rukous. Silloin tällöin on sanottu, että Isä meidän rukouksessa olisi erityistä sen lyhyys tai se, että se lausuttiin arameaksi eikä hebreaksi, mutta ei ne seikat olleet kuitenkaan siinä ajassa kauhean ainutlaatuisia. Isä meidän rukouksessa erityisyys oli myös siinä, millaisille ihmisille Jeesus tuon rukouksen opetti. Nimittäin Jeesuksen seuraajat olivat ihmisiä, jotka sen aikaisen yleisen käsityksen mukaisesti olivat syntisiä.
Vaikka he olivat meidän näkökulmastansa Jeesuksen seuraajia ja opetuslapsia, ehkä jo nykyisiä tai tulevia apostoleja, he olivat yleisen käsityksen mukaan syntisiä. Ihmisiä, jotka olivat kaukana Jumalasta ja joiden rukouksia Jumala ei kuule. Heitä, voisiko sanoa meitä, Jeesus opetti rukoilemaan. Kun rukoilette, sanokaa näin: Isä, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Ja taustana tähän isä-ajatukseen, isäpuhuttelulle voidaan ajatella Jeremian kirjan 3. luvun alusta tai luvun 19 jakeesta. Sanotaan: minä ajattelin, annan sinulle ensimmäisen sijan ihmislasten joukossa. Lahjoitan omaksesi kauniin maan, ihanamman koko maailmassa. Ajattelin, että sinä sanot minua isäksi, etkä koskaan käänny minusta pois. Tämä oli Israelin kansalle annettu lupaus. Ja nyt Jeesus opettaa omia seuraajiaan rukoilemaan samoin. Kutsukaa isäksi, kutsukaa Jumalaa isäksi. Meistä, Jeesuksen seuraajista, on tullut Jumalan kansaa. Tekisimmekö niin, että rukoilisimme nyt Isä meidän rukouksen? Osa meistä muistaa sen paremmin, osa vielä paremmin. Mutta rukoillaanpas tähän yhdessä se. Ja sitten käydään muutama ajatus vielä, mitä siitä Isä meidän rukouksesta nousee. Tehdäänkö niin, että kun ollaan jo tässä hetki oltu istuvilla, niin noustaanko yhdessä seisomaan rukoilemaan? Tämä ei ole jotain sellaista, että Jumala kuulisi meitä vaan, jos me seisomme. Tämä oli oikeastaan vain tämä saarnan väliin, että saamme vähän verta kiertämään. Jumala kuulee meidän rukouksemme, makasimme, istuimme, seisomme tai muuten. Ja Jumala ei edes, jos ehellisiä olen, katso sitä, että me jotenkin seisovillaan erityisemmin kunnioittaisimme häntä. Jumala katsoo meidän sydämeemme ja sieltä hän näkee, kunnioitammeko me häntä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Istukaa, olkaa hyvät. Joskus vuosia sitten luin tällaisen Larry Leen, en tiedä miten se Lea sukunimenä lausutaan, Larry Lea, olkoon hän suomalaisittain Lea itse. Hän kirjoitti kirjassaan Learning the Joy of Prayer, että miten tätä Isä meidän rukousta hän sovelti päivittäiseen rukoukseen. Kun se alkaa sillä pyhitetty olkoon sinun nimesi. Nyt jos haluat tehdä muistiinpano, jos sulla on sellainen tapa, niin nyt saa tehdä. Mehän emme aina täällä ole muistiinpanovälineillä varustautuneita, mutta jos haluat, niin nyt on hyvä kirjoittaa esimerkiksi muutamia ajatuksia. Kun siinä on se lause, pyhitetty olkoon sinun nimesi, millä se alkaa. Ajattelepa mielessäsi Jeesuksen uhria Kolkatalla ja kiitä Jumalaa, että tämän uhrin ja Jeesuksen veren ansiosta saat kutsua häntä isäksi. Tuo ylistystä ja kunniaa Jumalan nimelle sen perusteella, mitä hänestä käytetyt eri Jumalan nimet merkitsevät sinulle. Siellä on, mehän kävimme saarnasarjassa viime vuonna näitä Jumalan eri nimiä ja kävimme ehkä 5-6 vuotta sitten myöskin saarnasarjassa. Siellä on näitä Jehova Shalom, Jehova Shamma, Jehova Rabhe ja monenlaisia Jire, Rohi, Nissi sanoja. Siellä on vanhurskaus, Herra on pyhittäjä, Herra on rauha, läsnäolo, Herra on täällä, Herra parantaa. Muistuta Jumalan nimi, mikä se Jumala siinä hetkessä sinulle hänen nimensä tarkoittaakaan. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi. Julista siinä uskossa Jumalan valtakunnan tahdon toteutumista seuraavilla alueilla. Kun me julistamme sitä, että Jumalan valtakunta ja Jumalan tahto saisi tapahtua, että se tapahtuisi meidän elämässämme,
omassa elämässä, että Jeesus istuu meidän elämämme valtaistuimella. Että meillä aidosti on se tilanne, että hän hallitsee, silloin tapahtuu Jumalan tahto. Rukoile, että Jumalan valtakunta ja tahto saa tapahtua sinun perheessäsi, sinun läheisten ja sukulaisten keskuudessa. Otan vettä, kun meinaa ruveta kuivaamaan suuta. Rukoile, että sinun Jumalan tahto saisi tulla toteutumaan seurakuntasi keskellä. Työntekijät, seurakunnan paimenet, seurakuntaneuvosto, vanhimmat saisivat kokea sen, että Jumalan valtakunta ja Jumalan tahto tulee tapahtumaan. Rukoile, että Jumalan valtakunta ja Jumalan tahto saisi tulla meidän maamme ja kansamme keskellä. Jotenkin, että Jumalan voimavaikutukset saisivat olla keskeisesti tämän maailman tilanteiden keskellä. Sehän ei aina ole itsestään selvä, mutta me näemme Raamatusta, miten Jumalalla on mahdollisuus puuttua kaikkiin niihin tilanteisiin, jonka keskellä me elämme. Kun saarnaaja luottaa tekniikkaan ja se rupeaa prakaamaan, niin joutuu hakemaan toinen laite, josta saa nämä sanat. Sitten siinä on, anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Voiko Jumala saisi antaa meille niitä tarpeita, joita me tarvitsemme? Ole Jumalan tahdossa, rukoile Jumalalta apua, että osaisimme etsiä Jumalan valtakuntaa ensin, niin kaikki muukin meille annetaan. Kun me otamme aikaa sille, mistä me olemme tänäänkin puhuneet, niin kuin me juuri kohta otamme rukoukselle, kun me otamme aikaa Raamatun tutkimiselle, hän täyttäköön ne meidän muutkin tarpeemme. Että me voisimme uskoa siihen, että meidän jokapäiväinen leipämme täyttyy. Meidän se huolenpiton kohteena oleminen saisi olla niin konkreettista, että Jumala todellakin auttaa meitä. Ja kun me esitämme konkreettiset tarpeemme Jumalalle, niin me päätämme rukoilla sen sijaan, että me murehtisimme. Sitten siinä on anna meidän velkamme anteeksi. Me pyydämme Jumalalta anteeksi sitä, mitä me olemme tehneet. Pyydämme, että Jumala osoittaisi ne elämän alueet, jotka eivät ehkä miellytä häntä. Me pyydämme synteemme anteeksi ja hyväksymme sen, mitä Jumala sanoo synnistä. Ja sitten me myöskin annamme anteeksi muille. Me teemme sen päätöksen, että me haluamme antaa anteeksi. Me päätämme vastata pahaan hyvällä ja rakastaa ja siunata niitä, jotka ovat meille olleet pahoja. Sitten siinä pyydetään, että älä anna meidän joutua kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Miten me emme joudu kiusaukseen? Minkälaisia apuvälineitä Raamattu siihen kertoo? Yksi on esimerkiksi, että me pukeudumme jumalalliseen taisteluvarustukseen, josta siellä Efesolaiskirjeessä kerrotaan. Totuuden vyö. Me julistamme Raamatun perusteella, Jeesus, sinä olet minun totuuteni. Meillä on vanhurskauden haarniska, koska Jeesus on meidän vanhurskautemme. Meillä on kenkinä jaloissa alttius julistaa rauhan evankeliumia. Meillä on se pelastuksen kypärä. Muistatte nämä hengen miekka, joka on Jumalan sana, uskon kilpi. Rukoile Jumalan varjelusta itsellesi ja läheisillesi ja julista uskossa psalmin 91 perusteella, Herra, sinä olet linnani ja turvapaikkani. Näin Jumala suojelee näiden asioiden kautta myöskin niiltä kiusauksilta. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Ja sitten siinä on, että sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Ylistä Isää
joka on nähnyt hyväksi antaa meille valtakunnan, vapauttaa pimeyden vallasta. Ylistä Jumalaa, joka on luonut maailman voimallaan. Se voima on läsnä. Ajattele Jumalan voimaa ja ylistä siitä, miten hän on paljon suurempi kuin inhimilliset ongelmat. Ja kunnia, koska Jumalan on kunnia. Me ylistämme kunnian kuningasta, niin kuin psalmi 24 sanoo. Herra, sinun on suuruus ja voima, kunnia, kirkkaus ja valta, sillä sinun on kaikki, mitä on taivaassa. Sinun on kuninkuus, sinä olet kaikkea muuta korkeammalla. Rukous on kaikista näistä hengellistä harjoitteista, mitä me tässäkin Saarnansarjassa käymme. Uskaltaisinko rohkeasti sanoa, se on ehkä kaikista tärkein ja keskeisin, koska siinä me olemme jatkuvasti yhteydessä taivaalliseen Isämme. Mietiskely saa meidät tietoiseksi sisäisestä ihmisestämme. Paastoaminen auttaa meitä siinä kanssa. Tutkiskelu muuttaa ajatusmaailmaamme, mutta rukous on se ehkä paras aktiviteetti, mihin ihmisen henki kykenee. Salassa tapahtuva harras ja uskontäyteinen rukous on kaiken henkilökohtaisen jumalisuuden lähde, sanoo William Carey. Pyhä henki on meidän apunamme, kun me rukoilemme. Hän rukoilee meidän kauttamme ja yhdistää meidät Isän kanssa, kun huokailemme Jeesusta avuksi. Henki itse kuitenkin puhuu meidän puolestamme sanattomin huokauksin. Jumala rohkaisee sinua ja minua käyttämään rukousta joka päivä. Ja nyt me alamme käyttämään sitä jälleen tänään. Sinulla ja minulla on Jumalan antama auktoriteetti rukoilla Isältä. Ja niin me teemme. Pyydän, että ylistystiimi tulee tänne ja otamme aikaa tässä rukoukseen. Kello on sopivan verran vähän. Meillä on tässä hyvin aikaa. Ja pyydän, että Antti tulet kanssani rukoilemaan. Ja meillä on rukousaiheita tänne jätetty. Ja ehkä otamme aikaa kohta toinen toisemme puolesta rukoukseen myöskin. Herra, kiitos siitä, että sinä olet kutsunut meidät rukoilemaan. Herra, sä olet kutsunut meidät rukoilemaan kaikkivaltiasta Jumalaa, sinua itseäsi. Ja me tiedämme sanan opetuksen pohjalta, että Jeesuksessa, ja kun me Jeesuksen nimen kautta lähestymme sinua, siinä on meillä täysi valtuus. Niin kuin Jeesus sanoi, että te tulette tekemään suurempiakin ihmettekoja kuin mitä minä olen tehnyt. Herra, meille ei tule montaa suurempaa ihmettekoa mieleen kuin mitä sinä teit, mutta me otamme tosissamme sen, mihin olet kutsunut meitä. Ja me tuomme sinun eteesi ne omat taakkamme, me tuomme eteesi toistemme taakat, me tuomme eteesi seurakunnan yhteiset asiat, me tuomme eteesi tämän maailman, me tuomme Lähi-idän, Israelin tilanteen, me tuomme Ukrainan tilanteen, muut erilaiset konfliktitilanteet sinun eteesi, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet vanhurskas Jumala, oikeanmukainen Jumala, joka haluat johtaa ja auttaa. Jeesuksen nimessä pyydän itselleni ja pyydän jokaiselle meille, että voisimme löytää uusia rohkaisevia ulottuvuuksia rukouksesta. Voisimme rohkeammin olla siunaamassa toinen toisiamme, niin kuin Raamattu antaa esirukouksestakin mallin. Itse Jeesus rukoilee meidän puolestamme. Miksi emme me rukoisi toinen toisemme puolesta? Ja me tiedämme, mikä muuttava voima on rukouksessa. Ja samalla me olemme nöyriä, kun me tiedämme, että Herra, emme me pysty sinua komentamaan tai käskemään. Joskus tulee niitä tilanteita, joissa me emme koe niitä rukousvastauksia. Joskus meiltä loppuvat sanat, joskus meiltä loppuu kärsivällisyys. Mutta Herra, me sanomme tässä yhdessä sinulle. Me luotamme siihen, että sinä kuulet ja sinä vastaat ja sinä viet asiat eteenpäin sinun tahtomallasi tavalla. Tule Antti, jatketaan tästä